lähtee. No niin, meillä on tänään aiheena on vapaa-aika ja nyt on tulossa, jos on töissä tai koulussa, niin on pitkä viikonloppu 4 päivää, kun on pääsiäinen, mutta tänään on myös yksi sellainen vähän erikoisempi päivä. Tiedätkö, mikä päivä tänään on? Sunnuntaina on pääsiäinen. Joo, mutta nyt on, mä voisin, katsotaas, jos mä jaan tämän mun screenin, niin tämmönen päivä, aprillipäivä. Joo. Onks sun kotimaassa aprillipäivä? No, meillä on pääsiäinen vain. Okei, joo. Ensimmäinen päivä huhtikuuta. Se on aina sellainen, niin kuin, sellainen päivä, että kun sä luet lehtiä, niin siellä voi olla semmoisia uutisia, jotka ei ole ihan totta. Eli voi olla sellainen uutinen. Toi Männikkölahden Hanna laittoi yhden uutisen tänään. Tämä on Facebookissa, niin mitä sanot, Valentina, onko tämä totta? Suomen kielen lauantaina on vihdoin hyväksynyt uuden verbin työtä. Minä sinä työtään työ, meitä työt tekee työvät. Niin. Onko tämä totta? Onko tämä oikein? No, en tiedä ajattelen, mutta oikein. Joo, ei ole oikein. Tämä on sellainen, tämä on tosi tyypillinen virhe, mitä aika usein tehdään, että kun se on, me sanotaan aika usein, että mä teen työtä, mä menen töihin tai mä tulen töistä, mutta aika usein tämä virhe tulee, että mä työn, vaikka se pitäisi olla, että mä teen työtä. Yeah. Joo, eli ihan oikeasti se olisi, että mä teen työtä. Joo. Tai minä teen työtä. Eli tämä on virhe, mutta tämä on sellainen vähän niin kuin huumoriuutinen. Ja koska tänään on aprillipäivä, niin tänään saa sanoa. Joo. Tervetuloa Alona. Haluatko myös puhua? Mä näen, että Alonalla ei ole mikrofonia siellä, mutta jos sä saat Alona mikrofonin, niin sitten voit tulla mukaan puhumaan. Mä näytän sulle, Valentina, vielä toisen uutisen. Tää on Etelä-Suomen Sanomista, eli tää on niinku Lahden alueen uutinen. Niin, mä luulen, että Helsingin Sanomissa ja monessa muussakin paikassa on lehdessä joku sellainen uutinen, mikä ei ole totta. En ehtinyt katsoa Helsingin Sanomia, enkä ehtinyt katsoa Ylen uutisia, mutta tiedätkö, kuka on Jannika B. ja Toni Virtanen? Onko tämmöiset artistit sulle tuttuja? Joo, mutta minä en tee. Joo, no tämä on sellainen, että nämä on sellaisia laulajia, artisteja. Joo. Sellainen bändi kuin Apulanta on Toni Virtanen ja sitten hänen vaimo Jannika B. He laulavat. Ja nyt Lahden lehdessä oli ei totta uutinen, eli uutinen, jossa oli huumoria, niin heidät on nyt valittu Lahden teatterin pomoksi, ja nyt heillä on sitten ideoita sinne. Eli lehdet usein, kun on aprillipäivä, lehdet kirjoittaa. Siellä voi olla yksi uutinen, joka on huumoria, joka ei ole totta aprillipäivänä. Joo, no mutta se on tänään. Eli tänään, jos joku puhuu sulle jotakin, niin voi olla, että se ei ole ihan totta, mitä puhuu. Tämän sivun, niin näkyykö taas mun puhuminen tuossa alhaalla? Näetkö? Mm-hmm. Joo.
Okei, no niin, hyvä. Meidän oikea aihe tänään on vapaa-aika. Vapaa-aika. Ja mä ajattelin, että aloitetaan tällaisella ihan tavallisella kysymyksellä. Nyt on viikonloppu ja tulee pääsiäinen, niin mitä me tehtäs? Mitä tehdään pääsiäisenä? No, koska pääsiäinen on juhla, sitten me juhlitaan. Joo, hyvä. Miten juhlitaan pääsiäistä? No, se on, miten juhlitaan? No, niin. Meillä on tulivat lapset ja viihtävät, okay. Laulavat. Laulatko sinä myös? Minä en muista se sanoja. Okay, joo. Viihtävät, en muista. Joo. Ja laulavat ja minä, ja hänellä on vaatet ja vaatet erilaisia kuin noiti. Joo, just. Eli sä ajattelet sitä, että on pääsiäis, tuleeko sulle niin kuin pienet lapset koputtavat oveen? Joo. Ja laulaa. Ja sitten joo. Me otan, heille on karkki vai pieni raha. Joo, eli ne lapset sanoo, ne virpoo siellä. Joo, kyllä. Ja sitten sä annat heille vähän rahaa. Joo. No, mitäs sä teet? Me yleensä viikonloppuna ja pääsiäisenä me mennään ulos kävelylle. Me syödään ehkä suklaamunia tai sitten muuta. Mitä sun perheessä tehdään pääsiäisenä? No, mun perheeni on juhla ja kaikki on kotona tänä sunnuntaina ja he istuvat kotona. Joo. Me teemme pirakkaa joskus pasha, sen nimi pasha. Ja sitten syödään erilaisia ruokaa. Se on, ei ole kuin joka päivä. Se on juhliruoka. Joskus me teemme grilli. Joskus grillataan, joskus vielä teen erilaisia salateja. Mutta ja otan resepti on YouTubessa. Aha, joo. Eri kuin tavallisesti. Joo, eli sä haet jotain vähän erilaisia reseptejä. Joo. Haluat vähän juhlistaa sitä. Joo. Kun me ehdotetaan erilaisia asioita, niin se joskus tapahtuu sillä tavalla, että kysytään tämmöisiä niin kuin ehdotuksia. Ootko kuullut joskus tällaisen ehdotuksen, että mentäskö esimerkiksi, mentäskö metsään tai mentäskö kahville tai vaikka kylään? Joo, nyt kun on vielä pandemia ja vaikea mennä on kahville ja me emme tee vielä rokotus. Sitten täytyy olla varovainen. Joo, kyllä. Ja, tiedätkö, milloin saatte rokotuksen? Tiedän. Onko ensi viikolla jo? Joo. Okei, hieno juttu. Joo. Minulle ja miehelle.
on sama. Joo, eli me mennään rokotukseen ensi viikolla. Joo, se on tosi, tosi nopeasti tulee aika, koska me tänään on soitaa ja 4 päivää kuluttua voi mennä. Joo, okei, hieno juttu. Joo. Eli sä, tänään sä varasit ajan ja 4 päivän päästä. Mun vanhemmat, isä ja äiti, asuu aika lähellä Tamperetta ja he ovat jo iäkkäitä, he ovat yli 80 vuotta, niin he saivat jo, oliko 2 viikkoa tai 3 viikkoa sitten, rokotuksen. Mutta ihan mahtava juttu, että pääset pian. Ja siitä sitten menee, oli, tai mun vanhemmille sanottiin, että 14 päivää, niin sitten alkaa olla pieni suoja jo. Käytkö sä viikonloppuna ulkona? Käytkö sä pihalla? Kyllä, koska mulla on lapsi ja hän haluaa mennä ulkona koko ajan pihalla. Joo. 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 Ja myös kun mulla on aikaa, mä menen kuntosalilla. Okei. Okay. Joo. Eli käyt sä kuntosalilla joka viikko vai monta kertaa viikossa? Kolme joka kautta, joka kuukautta. Joo. Ja mutta nyt ei mene koska koronan takia ja kuntosali on kiinni. Kyllä. Ikävä kyllä nyt kuntosali on kiinni. Joo. Joo. Sanoitko sä, että 3 kertaa kuukaudessa vai 3 kertaa viikossa? Kolme kertaa kuukaudessa. Joo, okei. Okay. Kyllä. Joo. No, kun on viikonloppu, niin teet sä usein ruokaa viikonloppuna? Teetkö ruokaa? Ja teen ruokaa. Filippiiniläinen ruoka. Okei. Okay, ja joskus mun mies tekee morokkolainen ruoka. Joo, eli teettekö te yhdessä ruokaa? Ei yhdessä, vaan yksi. Ja te yksin. Joo, okei. Okay. Eli sitten te jaatte vuorot. Toisena päivänä mies tekee, toisena päivänä sinä. Kyllä, joo. Kyllä. Joo. No mitäs muuta, nyt kun on viikonloppu tulossa, on pääsiäinen tulossa, pitkä viikonloppu, niin mitäs muuta sä teet? En tiedä vielä opettaja. Okay. Ei ole suunnitelma vielä. Okei, okay, joo. Ei ole vielä mitään suunnitelmia erityisiä. Sulla on, mä tiedän, että sä käyt aika usein kävelyllä ja harrastat sä jotakin muuta, ulkoilua, kävelyä. Onko sulla jotain vapaa-ajan harrastuksia lisäksi? Lisäksi jo. No, nyt on kevät ja pian voi kasvattaa erilaisia kukia. Joo. Ja sitten minulla on, minä mielelläni teen työtä puutarhassa. Joo, sä voit oikeastaan sanoa, että mä teen mielelläni puutarhatöitä. Joo, kyllä, puutarhatöitä. Joo. Mä tarvitsisin sun apua, koska mulla on, mun puutarha on ihan hirveässä kunnossa ja mun talo on myynnissä ja se ei näytä hyvältä. Mun täytyisi löytää vähän joku. Mä yritän saada lapsen innostumaan, mutta en tiedä, suostuuko hän tekemään. Joo. Käytkö sä joskus teatterissa? Valitettavasti jo 2 vuotta, noin 2 vuotta on teatterissa, ei toimi, koska korona. Mä haluaisin, mutta ajattelen, mutta se on kiinni. Niin. Museo on kiinni, aikaa.
Joo. Joo, ja tämä on juuri näin, että nyt koronan aikana niin aika monet harrastukset on sellaisia, että niitä vaan ei voi tehdä. Ikävä kyllä ei voi tehdä. Eli vaikka haluaisi käydä teatterissa tai muuta, niin ei onnistu. Kyllä, kyllä, ei voi. Joo. Tällä hetkellä. Mutta kotona voi tehdä erilaisia. Esimerkiksi voi katsoa museosta netistä. Se on tosi mukavaa. Ja voi kuuntele musiikkia netistä. Siellä on klassikin musiikkia ja voi karaoke. Jos pidän laulasta. Sitten. Joo, tykkäätkö sä karaokesta? Joo. Joo, ja siinä varmaan laulat sä lauluja myöskin suomeksi. Siinä varmaan oppii paljon. Joo, joskus minä pidän laulaa. Minä olen suomalainen. Suomalainen mies. Se on tosi mukavaa. Ja anna mulle tähti taivaassa, anna mulle sydämän. Joo. Ja joskus minä kuuntelen. Joo, se on, mä ajattelen, se on tosi hyvä tapa oppia oikeanlaista artikulaatiota siinä samalla, kun se on mukavaa, niin sitten voi harjoitella ääntämistä. Ja. Se on hyvä juttu. Karaoke on, sopii ja. Hyvin kielen oppimiseen. Ja. Hyvä. Joo, kiitos Valentina. Nyt mitä sä teet vapaa-aikana, kun sä olet sulla on viikonloppu tai on pitkä aika vapaana, niin harrastat sä jotakin? Mitä sä teet vapaa-aikana? Mä kävelin vähän ja sitten puoli tuntia tai 40 minuuttia ja sitten takaisin kotona siivun, teen ruoka lapselle ja minun mies. Ja sitten luen YouTubessa Gimaran kanssa suomen kieli. Tai tehdään jotain asiaa. Joo, sä sanoit, ja. Että sä luet, niin katsoksä videoita vai onko sulla kirja myöskin? Ei kirja, vain YouTubessa, video YouTube. Joo, okei. Okay. Joo. Eli sä opiskelet suomea? Joo, kyllä. Joo, okei. Okay. Sitten laitetaanpa tuosta vielä, tuolla on yksi E ylimääräistä, niin laitetaan noin. Kyllä. No, nyt kun on kevät ja alkaa olla kauniit ilmat, niin teetkö sä keväällä jotakin erilaista? Sä kävelet vähän, niin käveletkö sä kaupungissa vai menetkö sä metsään, järven rannalle? Minkälaisissa paikoissa sä käyt kävelemässä? Joo, mä kävelin metsän vähän. Tai menin kävelin juke vieressä. Minkä vieressä? Juki. Joen vieressä, joo. Menen. Sä voisit sanoa, että menen joen rantaan. Joen rantaan. Joo, siellä on varmaan. Onko siellä jo lehtiä puissa? On, kyllä. Nyt ei vielä. Joo. Joo. Mutta puukuusi on, mutta toinen puuta ei ole mitään. Joo, eli pikkusen alkaa olla pienet silmut siellä jo puissa. Okei, hyvä. Kiitos Jalila. Tuut sä mun kans lenkille. Mitä se tarkoittaa, tiedätkö? Lenkille. Lenkille. Tuut sä mun kanssa lenkille. Mä voin kirjoittaa sen tähän kirjakielellä, sen saman kysymyksen. Ja, linkki. Mä ton linkille, sä lähität
YouTube. Joo. Ja mä ton linkille, sun linkille, sunka. Aa, sä ajattelet, että se on linkki. Yeah. Joo, joo, hyvä idea, on, mutta ei ollut se. Ei ollut. Joo, se oli hyvä ehdotus. Toi nainen tässä kuvassa, hän juoksee. Ja se on, se tarkoittaa sitä, että se on niin kuin, hän on lenkillä. Hän juoksee metsässä, tai voi olla, että hän kävelee siellä. Jos mä kysyn sulta, että tuletko sä mun kanssa lenkille, niin mä kysyn, että haluatko tulla metsään ja kyllä, juosta mun kanssa? Kyllä, kyllä, miksi ei? Kiva, kiva. Mihin, mihin mennään? Sun on lauantaisin. Mennään lauantaina. Joo. Ja tämä on kysymys sillä tavalla, että mä kysyisin, että milloin mennään. Mutta entäs sitten mihin? Mä haluan tietää paikan. Mihin me mennään juoksemaan? Metsässään. Okei. Mennään metsään. Joo, mennään metsään. Mennään metsään juoksemaan. Okei, hyvä. Mennään lauantaina. Mihin aikaan mennään lauantaina? Illalla kello 7. Aha. Joo, hyvä. Hieno juttu. Mennään lauantaina metsään juoksemaan illalla 7. Hyvä. Kiitoksia. Kiitos. Nähdään sitten. Hyvä. Lähet sä mun kanssa kahville? Joo, kyllä. Joo, mihin me mennään kahville? Sunnuntaina. Sunnuntaina, joo. Eli milloin me mennään? Me mennään sunnuntaina. Mikä paikka? Mihin me mennään? Uusi paikka, kahvilan keskusta. Oh, joo. Uuteen kahvilan keskustassa. Selvä, hyvä. Me voidaan mennä sinne uuteen kahvilaan. Sitten nähdään siellä. Nähdään siellä. Hyvä. Joo. Mitä sä Raha teet tavallisesti, kun sulla on vapaa aikaa? Yleensä istu kotona. Minä tykkään lukemaan, katsomaan elokuva tai televisiota. Minun lempi aika on Gimara YouTubesta, minä katson. Okei, kiva, kiva kuulla. Eli sä katsot YouTube-videoita. Joo. Joo. Sä voit sanoa, että mun lempiasia on katsoa YouTube-videoita. Mm. Joo, kyllä. Ja kun on kotona, niin se on myös nyt koronan aikana ihan turvallista. Joo. Mä voin nyt kysyä sulta, että kun sä olet täällä meidän kanssa puhumassa, niin mä voin kysyä sulta, että tuutko sä mun kanssa juttelemaan? Tuutko sä mun kanssa juttelemaan tänne YouTubeen tai tänne Zoomiin? Tuutko mun kanssa juttelemaan? Mitä vastaat? Joo, kyllä. Minä haluan. Joo, totta kai. Totta kai, kyllä. Joo. Ja mulla on tuossa, nyt kun me ollaan tällä sivulla, niin tuolla oikeassa reunassa, siellä varmaan näkyy vastauksia, että mitä sä voit vastata esimerkiksi vaikka, joo, kyllä mä tuun, odotas hetki, odota pieni hetki. Tai sitten jos et voi tulla, niin voi ei, tänään mä en pääse, tänään mä en voi tulla. Esimerkiksi täällä on monta vaihtoehtoa. Hyvä. Kiitos Raha. No sit mä vaihdan täältä sivua. Kiitos. Otetaan Valentina.
täällä on seuraava sivu. Ja nyt tuossa kuvassa on kaksi poikaa, mutta sä voit katsoa sun talon pihalla voi olla vaikka kaksi poikaa tai kaksi tyttöä tai mies tai nainen tai ketä vaan. Niin onko sun naapurit tai ystävät, mihin ne menee? Mitä sä vastaat? Kävelylle. Pelataan. Ne menee kävelylle. Ja pelaamaan. Tai... ja pelaamassa. Okei, ne menee pelaamaan. Mitä ne menee pelaamaan? Mm-hmm. Pallon kanssa. Pelaaks ne jalkapalloa? En tiedä, mikä on. Ne pelaa jotain peliä. Joo. En tiedä, mikä peli se on. Entäs, onko sulla jotakin sellaisia sukulaisia tai ystäviä? Soitatko sä tänään tai nyt viikonloppuna? Tiedätkö sä, mitä sun ystävät tai sukulaiset tekee tänä viikonloppuna? Tänään? Joo. Tänä viikonloppuna mun pojalla on juhla hääpäivää. Siis luulen, että me voimme tavata ja tekee vähän juhlia. Joo, eli tota sun poika juhli. Kuinka monta vuotta he ovat olleet naimisissa? 26. Oo, joo. Onko se joku erityinen päivä? Ei ole hopea, ei ole kulta. Ei. Vain päivä. Vain joo. Päivä. Heillä on 20-vuotis hääpäivä. Mä kirjoitan sen tuohon. Heillä on 26-vuotis hääpäivä ja he juhlii. Mä menen nyt sun kanssa kauppaan. Niin mitäs me ostettas kaupasta pääsiäisenä? Ensimmäinen kerta, kun minä tulen Suomeen, minä olen ostanut mämmiä, mutta sitten se on tosi erilainen ruoka ja ei syövät, mun sukulaiset syövät mämmiä. Joo, ja kukaan ei halua syödä sitä. En ostanut. Joo, se on tosi eri. Ruokaa. Joo. Meille. Se on vähän ehkä erikoista ja se ei näytä kovin kaunilta, vaikka se maistuu kyllä ihan hyvältä, jos laittaa sokeria ja kermaa. Voi. Ja sitten tietysti minä ostan paljon kananmunia ja maalataan kotona piirtää. Se on... Ja se on kaunis kuin kuvassa. Joo, maalaan niitä. Eli mä ostan munia ja maalaan niitä. Joo. Kyllä, joo, pääsiäisenä. No, mihin kauppaan me sitten mentäisiin? Jos me mentäisiin yhdessä kauppaan, niin mihin kauppaan sä haluaisit, että me mennään? Meillä on erilaisia kauppaa. Se on Lidl, se on Prisma ja Mark. Koko market. Se on erilaisia. Mihin me nyt tänään mennään? Jos tänään menemme yhdessä kauppaan, niin mennäänkö me Lidliin vai Prismaan vai? Voi Lidlin. Voi Prismaan. Se on... Mulle sopii molemmat. Mennään vaan Lidliin. Se sopii ihan hyvin. No, nyt kun maalattaisiko munia? Ei. Tai mä voin kysyä, maalataanko? Joo, maalataan. Joo. Mä maalaan. Joo, onko sulla jotakin sellaisia värejä, millä? Joo, minä teen sipulia, kuori sipulia. Joo. Ja tästä se on tosi kaunis väri. Joo, sellainen vähän ruskea. Joo, ja voi tehdä juurista. Punajuurista. Ahaa, joo. Jatkoa, joo. Siis voi tehdä. Ja sitten voi mustikoita. Okei, minä en tiennyt tätä. Joo.
Eli punajuuresta mustikasta. Sipulin minä olen kuullut aikaisemmin, mutta en tiennyt, että myöskin mustikasta voi tehdä. Hyvä, hienoa. Valentinan kanssa suunniteltiin vähän, että mitä me tehdään pääsiäisenä. Ja nyt mä kysyisin sinulta, että vappu on sitten seuraava juhla. Vappu on myös yksi sellainen juhla, niin mitä sä teet vappuna? En tiedä mitään, koska meillä ei ole pääsiäinen päivä. Joo. Se on tavallinen ruoka, tavallinen juomat, ei ole mitään erikoista. Joo, mitään erikoista. Joo. Juhlitko sä pääsiäistä tai vappua jotenkin? Molemmat, opettaja. Okei, mitä sä teet? Nyt puhutaan sitten vapusta, jos se on sulle sellainen, että mitä tehdään? Kun vapuna me teemme grillan nakkia ja lihaa. Mm-hmm. Ja ranta, onko rantalla? Joo. Menen rantalla. Okei, sä voit sanoa, että me mennään rannalle. Me mennään rannalle. Joo, perheen kanssa. Mm-hmm. Joo, mitä te teette siellä? Grillamaan nakki. Ja oiman, lapset meni oiman. Tukkata oiman. Meneekö he jo vappuna? Vappu. Joo, toukokuussa. Mä ajattelen, että on vähän kylmää vesi vielä. Mutta kesällä menee uimaan varmasti. Vai meneekö, onko sun lapset rohkeita? Menevätkö he jo vappuna uimaan? Joo. Mä voin kirjoittaa tähän, lapset menevät uimaan. Joo. No entäs, kun on vappu, niin puhalletaanko sun perheessä ilmapalloja? Tässä on kuva ilmapalloista. Puhalletaanko ilmapalloja? Ei opettaja. Joo. En vielä tee. Joo. Entäs mä laitan aina serpenttiinejä vappuna, niin laitetaanko sun perheessä serpenttiinejä? Emme puhalla ilmapalloja. Joo. Mutta tuossa on kuva, mitä tavallisesti vappuna tehdään. Ja sitten tuossa on vielä, että mennäänkö vappuna katsomaan paraatia. No ehkä en tiedä, onko tänä vuonna nyt koronan takia minkälaisia tapahtumia on, mutta voi hyvin olla, että ei ehkä paraatia ole tänä vuonna. Tuossa kuvassa näkyy ilmapalloja ja serpenttiinejä. Joo. Syödäänkö teillä hyvää ruokaa vappuna? Kyllä, opettaja. Joo. Mikä on sun herkkuruokaa? Esimerkiksi hampurilainen. Okei, okay, joo. Ja paljon grillata. Joo. Teetkö sä itse hampurilaista? On. Joo. Ja mä silloin, itse. Joo, silloin on tosi hyvä, ja kun tekee itse. Hyvä, kiitoksia. No sitten kokeillaan raha seuraavaksi. Katsotaan, mitä meillä on täällä viikonloppuna. No nyt viikonloppu tulee, niin mitä raha me tehtäisiin viikonloppuna? Siivottaisiko me vai olisiko jotakin muuta? Joo, viikonloppuna on hyvä päivä, on hyvä päivä. Sitten minä teet siivota pesu, mikä on pesukone? Joo, mä pesen pyykkiä. Joo, pesen pyykkiä. Mm-hmm. Sitten minulla on harrastamaan, minä tykkään juokset, mene ulos. Okei. Koska
nyt on korona-aika, ei toimi sallilla. Mm. Mennä juokset. Joskus minä menen metsä, mm-hmm. Mutta joku minä tykkään vieressä on järvi. Joo, järven rannalla. Mä tykkään juosta järven rannalla. Joo. Joo, se on kaunis ja on tavallisesti sellainen aika raikas ilma. Kyllä. Joo. Onko sun perheessä muita traditioita? On siivouspäivä, pyykkipäivä ja sitten vähän urheilua, juoksua metsässä. Onko tarkoittaa kotimassa? No, mä ajattelen nyt tänä viikonloppuna. Onko sulla tänä viikonloppuna joku suunnitelma, mitä sä haluat tehdä? Tänään viikonloppuna mä tulen minun kotiin minun ystävä Turussa. Hän asuu Turussa, mutta hän tulee Salossa. Mä asun Salossa. Okei, joo. Eli sun ystävä tulee sun luo kylään. Joo, kyllä. Sun kotiin. No, laitatteko te hyvää ruokaa tai? Joo, joo. Hyvää ruokaa, joo. Onko sulla jo idea, mitä sä teet, mitä ruokaa sä teet? Hän on afganistanilainen. Joo. Hän tykkää somalia ruokaa. Okei, joo. Mä teet somalia ruokaa. Somalialaista ruokaa. No hei, nyt mä olen vähän utelias. Minkälaista on somalialainen ruoka? Paljon traditional, paljon eri ruokaa. Kun sinun kotiin tulee vieras. Joo. Joo. Mä teet riisi. Mikä tämä on, en tiedä suomeksi, mutta mä sanon somalia, anjera, mutta en tiedä suomeksi. Olisikohan se, miten sä kirjoitat sen, onko se angera? Suomeksi tai somali? No kun mä luulen, että suomeksi ei ole sanaa, niin mä luulen, että suomeksi sä voit sanoa, että jos se, sanonko mä oikein, jos mä sanon angeraa? Ei, an ei se. Joo. An, an se. Ei an. Riisi ja pois a. Aha. Se. A. Joo. An. Joo. Je. Je, onko se ji? Juu. Okei. Okay. E, mikä? Juu, e, juu. Joo. R, a, juu. Aa. Tämä on somalia. Tanjera, okei. Okay. Onko se niin kuin leipää vai onko se lihaa vai? Sama on leipä, mutta ei leipä tosi nokuinen, mutta... Joo. Juu. Mutta ihan erityyppinen. Minun täytyy googlata tämän tunnin jälkeen, että minkälaista se on. Ja löytyykö reseptiä, onko se vaikea tehdä? Ei vaikea. Sinulle? Joo, mä luulen, että mulle voi olla vaikea tehdä. Mutta hei, kiitos sulle. Sitten mä katson, että onko meillä vielä täällä jotakin... joo, täällä on muutama tämmöinen sana. Nyt otetaan Valentina sieltä. Valentina tuntee paljon sanoja, niin nyt kun joku ystävä, hänellä on idea, että hei, mentäskö metsään, mennäänkö lenkille, mennäänkö kauppaan, mutta joskus sulla on probleema ja sä et voi tulla, niin nyt mä haluaisin, että sä
vastaisit, mä annan sulle jonkun ehdotuksen ja sit sun pitää sanoa, että ei, mulle ei sovi, mä en voi tulla sun kanssa. Ja sä voit käyttää näitä sanoja tai joku näistä sanoista. Niin vaikka mä ehdotan sulle, että no hei Valentina, mennäänkö tänään teatteriin? Mennäänkö tänään teatteriin? Entä? Onko se? Ei, älä aloita sillä sanalla. Sä voit sanoa jotakin sellaista, että ei, mulle ei sovi tai ei käy. Joo. Ja no, sitten... No, why harm me? Mä tänään on... Entä voi mennä? No, miksi ei voi mennä? No, koska olen sairas vähän. Joo, okei. Kun tai koska, mä kirjoitan tähän nyt. No. Mä olen vähän sairas ja on myös se korona, että ei me voida senkään takia mennä. Luulen, että ei korona. Mm. Joo, niin, toivottavasti sinulla ei ole. Mutta... Vain flunssa. Joo, kyllä. Joo. Eli voi harmi, tänään ei voida mennä. Ja mä kirjoitin tänne nyt tämän sanan, kun. Joo. Ja katsotaan, saanko mä täältä. Nyt on tuolta, mä saan tämmöisen laatikon. Voi sanoa tänään. Ei tänään vai tänään? Ei? Joo, sä voit sanoa kyllä. Jos sanot tänään tai tänään, niin puhekielessä me kyllä sanotaan tuolla tavalla, että ei tänään, ei tänään. Ei tänään, joo. Joo. Mitä sä ymmärrät? Tässä on se oli ihan hyvä. Tässä on muutama sana, niin tuossa on mutta ja että ja sitten kun. Ja sun lauseessa oli tämä kun. Eli kun. Ei voida mennä kun tai koska. Joo. Joo. Voisitko käyttää näitä? Jos ensi viikolla, kun mulla on kaikki kunnossa, sitten voi mennä. Joo, okei. Sitten kun mulla on kaikki kunnossa, niin sitten voi mennä. Hyvä. Joo. Jos mä sanon sulle, että mä haluaisin lähteä sun kanssa teatteriin, mut teatterit on koronan takia kiinni, niin minä käytän kuu joskus sit yl ja mut jos. Joo. Joo. Joskus, ei joka kerta, mutta joskus. Kun puhuu nopeasti ja yritän puhua täynnä lause, sitten minulla on pitkä sano, voi puhuveli. Niin. Joo. Joo. Ja joo. Sitten minä ajattelen, mutta mä puhun väärin ja sitten puhuu oikein. Niin. Niin. Joo, ja mä ajattelen, että se ei ole tärkeää, että sun ei tarvitse aktiivisesti näitä itse käyttää, näitä lyhyitä versioita, mutta kun suomalaiset käyttää niitä, niin se on hyvä, että ymmärtää. Kyllä. Jos mä sanon vaikka nyt, kun me kävimme pääsiäisostoksilla kaupassa, niin joo. Mä sanon, että mennäänkö vaikka Lidliin, niin se tarkoittaa samaa, että mun idea on vaikka tai ehkä mennään sinne Lidliin. Joo, se on selvää, koska se on tuttu. Ja sitten sinä voi ymmärtää, se on tuttu. Niin, kyllä. Totta kai, totta kai. Kyllä. Kyllä, kyllä. Joo, hyvä. Kiitos Valentina. Joo, Feisal, tervetuloa mukaan. Moikka. Joo, moikka. Onko
mä matkustan Ruotsiin, vaikka ei ole rahaa. Joo, mä menen Ruotsiin, vaikka mulle ei ole rahaa. Ihan sama. Mä matkustan Ruotsiin, vaikka mulla ei ole rahaa. Se on hyvä. Joo, Faisal, sä voit jatkaa. Tässä on muutamia vielä, kun me puhutaan vapaa-ajasta, niin nämä varmaan on monelle tuttuja. Me hyvin harvoin Suomessa me käytetään sanaa minä tai sinä. Niin nyt jos mä Faisal kysyn sulta, että mitä sä teet viikonloppuna? Niin opettaja, sorry, tämä on väärin nimi, joka kirjoittaa. Aha, okei, siellä on Ali. Joo, Abukar. Okei, no niin, joo. Mitä sä teet, Ali, viikonloppuna? Joo, mä kävin ulkona, mä kävelin ja joskus mä katsoin televisiota. Okay, joo. Joo. Joskus mä kävin YouTubesta. Joo. Joo. Entäs onko sulla lapsia? Joo, mulla on yksi lapsi, tyttö. Joo. Mitä se tekee viikonloppuna? Viikonloppuna mä katson, mä pelän PlayStation jalkapallo ja mä katson video elokuva. Joo. Viikonloppuna mä pelaan pleikkaa. Joo, ja mä kävelen. Joo. No nyt mä haluan tietää siitä lapsesta. Mä en kysy sulta, että mitä sun lapsi tekee viikonloppuna, ja mä en kysy myös, että mitä hän tekee viikonloppuna, vaan mä kysyn, että mitä se tekee viikonloppuna? Mitä lapsi tekee? Joo, se tekee lauantaina illalla. Me käymme ulkona. Me vie mun kanssa. Vaan voi oikeastaan sanoa. Tässä on vähän vielä tällaisia. Nyt lopetellaan. Joo. Niin mitä sä sanot, kun sä olet kaverin kanssa ja sitten sä lähdet pois. Sä menet omaan kotiin ja hän lähtee omaan kotiin. Niin mitä sä sanot? Mä voin sanoa moikka. Nyt pitää lähteä kotiin. Mm-hmm, joo. Ja sitten nähdään taas. Joo. Tai soitellaan. Joo. Moikka, mun pitää nyt lähteä. Käytätkö sä ihan sujuvasti soitellaan, nähdään, tavataan? Joo, kyllä. Joo. Mitä sä sanot, jos sä haluat tavata hänet ensi viikolla? Mä voin sanoa, nähdään ensi viikolla. Joo, nähdään ensi viikolla. Kyllä, nähdään ensi viikolla ja tähän me voidaankin lopettaa. Nähdään ensi viikolla ja kiitos. Kiitos paljon. Tavataan taas, soitellaan, nähdään.